vaan sulkee. Varjot puistojen, kun hämärtää. Aatoks taas aika menneeseen kulkee. Kotiin kauaksi kaipuuni käy. Illan kynttilä siellä, kun syttyy. Unelmissain mä siellä olla saan. Kotiin kynttilä lämpöisin liekein. Teitä unhoita en milloinkaan. Nyt on vanha ja ikkunan luona. Istun katsellen yön tähtihin. Taas en nään lapsuusaikani armaan. Niin kuin ennen taas käyn kotiin. Illoin kynttilät siellä, kun syttyy. Unelmissain mä siellä olla saan. Kodin kynttilät lämpöisin liekein. Teitä unhoita en milloinkaan. Illoin kynttilät siellä, kun syttyy. Unelmissain mä siellä olla saan. Kodin kynttilät lämpöisin liekein. Teitä unhoita en milloinkaan. Oli semmoinen joululaulu, joka on melkein yhtä vanha kuin sinä. Mm-hmm. Tämä on 36 vuonna ilmestynyt. No ja minä olen 35 syntynyt. Niin. Joo, mulle tuli tästä jotenkin niin vahvasti se mieleen, että kun ollaan eri paikassa ja muistellaan niitä kodin kynttilöitä, mm-hmm. niin tekin varmaan siellä evakkomatkalla, jos oli jossain radio, niin kuulitte tämän laulun. Kyllä, varmaan sitä sitten kuulin. Joo. Tehän vietitte ihan joulua siellä evakossa. No evakossa sitten, niin sitä oli, oliko sitten kynttilöitä, sitä ei niin muista. En muista niin, että. Mutta muistelitte sitten niitä kodin kynttilöitä. No sitä sitten kodin kynttilöitä muisteltiin. Tehän olitte varmaan siellä ihan ekassa paikassa, kun 30. päivä marraskuuta 39 lähditte evakkoon. Sitten meni 3 päivää junamatkaa, niin te olitte varmaan vielä siellä Tutjunniemen. Joo, siellä sitä oltiin. Joko siellä maatalossa tai sitten siellä Varislahden koulussa? Se oli jo sitten, niin aika pitkään meni eteenpäin, niin kuin Varislahdessa oltiin. Okei, eli te olitte siellä Tutjunniemessä sitten. Tutjunniemessä oltiin, joo, kyllä. Niin, mitä sä sanoit, jouluna sai perunaa? No sitä, niin, ja jotakin velliä, mitä nyt lii ollut sitten. Ei, joo, mutta ihan kumminkin, se vaan täytti sekin se pienikin määrä sitä. Se ei ollut ihan jouluruokaa, joulukuvaa. No ei ollut, mutta mistähän sitä joulutunnelmaa sitten sai? No sitä ei kyllä muista, että miten se oli. Kai siinä sitten siinä porukassa, mitä siellä muitakin oli, niin kai ne lapset kuoli sitten, niin siellä oliko sitten joku, mikä sitten vähän järjesti, sitä ei. Olisiko siellä laulettu?
Voi olla, että laulettiin jotakin sitten. Kyllähän nyt tietysti talollisetkin kun oli, niin kyllähän niille varmaan. Mutta vaikka ikävä hommahan se oli, kun tuli vierata ihmisiä pirtti täyteen ihan. Että niin, ne ei siitä tykännyt kauheasti. Ne tykännyt kyllä, ne siitä vähän murisivat sitten. Että, mutta se on elettyä elämää ja sillä siitä. Niin, ja nytten nyt on mukava muistella. Kyllä, niin kuin tässä toisessa säkeistössä niin, sanotaan, niin, nyt on vanha. Niin, olen vanha, että kaikki riteenit, vai mikä se, millä ne kriteerit. Niin. Kriteerit, niin. Ihan täysin tullut. Joo, tämä on ihan sinulle, sinulle sopiva laulu. Niin, monta muuta siellä sitten oli karjalaisia samalla tavalla ihan, että joo. Näin on. Mutta tämä on hieno laulu, että tätä kyllä mukava laulaa ihan. Joo, tätä mä oon kuullut monta kertaa, kun mä oon yläkerrassakin, että sä täällä alakerrassa tätä laulelet. Eikö, niin illallakin laulu, muistaakseni laulen. Joo, kyllä. Tämä taitaa olla ihan yksi sun suosikki. No kyllä, se varmaan on. No ei ihme, kun on ihan sun ikäinen laulu. No näin on, kyllä. Koko elämäsi tätä saanut kuunnella. Joo, näin on.